No niin, terve ystävät. Nythän on niin, että mä katson täällä tämmöstä tosi kiehtovaa YouTube-videota, tätä koskee tätä uutta Mac OS X High Sierraa. Ja siinä on tämmönen ihan riemastuttava bugi näiden videoiden perusteella, että siihen käytännössä pääsee tuohon systeemiin, tuohon, panna tuo pois, tuo molottaa tuolla. Noin. Tämmönen mahti bugi näiden videoiden perusteella, että siihen saa tämmösen pääkäyttäjätunnuksen, kaikki oikeudet siihen käyttöjärjestelmään, niin kun menee kirjautumisnäytöllä, kirjautumisikkunassa esimerkiksi kirjaudu tietokoneeseen sisään, niin laittaa siihen käyttäjätunnuksen kohdalle root, jättää salasanan tyhjäksi ja muutaman kerran naksuttelee enteriä. Kaikki accessi, kaikkea aineistoa, mitä siinä koneella on, on vain muutaman klikkauksen päässä. Pääsee muuttamaan tunnuksia, salasanoja ja kaikkea. Vähänkö huikeeta? Testataan se vielä käytännössä, toimiiko sitä ihan oikeesti. Tuossa naapurihuoneessa on tällä hetkellä yksi Mac, niin käytetään tota Valokki Design Mackiä tässä näin testissä ja katsotaan, toimiiko se ihan oikeesti noin. No niin, tältä se näyttää tässä meidän yhdellä Macillä tällä toimistolla. Napsautapa siitä lukosta. Noin. Nyt sitten pannaan tuonne käyttäjätunnukseen root. Ja sitten napsautellaan avaa. Yes. Mitä tämä on mitä? Vielä. Enteriä. Kato. Täällä pääsee tekemään kaikki. Ja kirjautumisnäytöstäkin pääsee samalla tavalla sisään. Wow. Kyllä, se toimii. Vähänkö mahtavaa. Hei, jos sulla on nyt sattuu käymään niin, että se on se uusi OS X, niin jos se löytyy sieltä tällä hetkellä sieltä hei, uusin järjestelmäversio, kysymyksessä taitaa olla 10.13.1 versio. Niin, tsekkaa YouTube, sieltä löytyy ohjeet, miten ton saa paikattua ennen kuin Apple ehtii paikkaamaan sen. No niin, tällaisia uutisia tällä hetkellä. Tällaisia uutisia tällä kertaa ohjelmistotestaus.fi videoblogissamme. No niin, kyllä huonosti sanottu. Miten tämmösen video voisi lopettaa? No, tällaista tällä kertaa. Ja jos tää tuntuu tärkeältä, erityisesti jos sulla on kaverina Mac-käyttäjiä, ei muuta kuin nähdään taas.